Ville. Ville. Kello on 8 aamulla, se on ihmisten aika herätä. Mä lähdetään. Selvittää vielä kameran takaa. Ninjan! Ei me ruveta nyt paukuttaa Kello on 7:09. Työt on alettavaa. Oh. On se. 8. Aikuinen viesti. Mihin mä menin? Ei mitään vaan täällä. Räppäs kumoa vittu. Tässähän mä oon ilman Mitä vittu noissa on vikana? Ei niin, mulla on vieressä siellä samanlainen. Joo, rosina on ollut nytkin. Vittu hyvä. Ei, Jere. Haluatko sen? Kyllä sä sen saat. Hoidetaan semmonen mökki, missä suihku ja sauna ja monta kerrosta. Ja... Mites toi mun eilinen mökki vittu? Nukun joku mannen kanssa siellä oikeesti. Vaara, Kimmo! Ei se on vaara, se on danger. Danger! Woo! Danger! Ai jengi mukaan! Kimmo! Onko se vaara? Jumalauta vittu! En mä saa nolla. Mä klipperi nyt Kimmo tulee. Mitä tulee? Tonne vittu. Ei tullut naulalle. Ei tullut kun tulee. No nyt Kimmo. Ei vittu. Ai. Turku boys back in business. Vientivaras vyhertää mistään, mut mitäpä mittaa, sitä miettimään. Kunhan vaan kuuntele siis siitä viettiä, jotta uuden kierroksen kortit voi jakaa, niin sitä ennen pitää sekoittaa pakkaa. Samoin myös ihmisen joskus kannattaa etsiä uusi järjestys, jos vanhalla ei voi jatkaa. Vähän kun sanoin jakkaa, vaikka on Turusta, irtautuen kauas murteesta tutusta. Jakaa eli jaka taikka Pohjanmaa jakoo, mulle yksi ja sama kunhan saa vaan takoona. Loppu soinut kunto, teksti svengi, kirjaimet ääniksi nyöky tämä jengi, joka myöskin tajuaa, että tylsäksi jää vanhat kaavat niinku päivittäiset. Mitä kuuluu? No ei mitään naamat. No hei, mitä kuuluu? Voitko oikeesti kertoa? Tänään se small talkin vois jättää golfkerho eli verho ja kaikki myy auki vaan. Ja oikeasta vallosta tänään nautitaan mittaamatta puhetta.